tyyppi. Oho, liikaa porukkaa. Kaikki viittää. Au, vittu, se spämmäs smoken läpi muun. Tuli läpi jo. Ai saake. Kaks ainakin meni tonne. Joo, Tower jetti. Oo, se cancelasi se aika hyvä. Hyvä toasteri. Spike is B. Hyvä työtä. They think they're better than us. I can tell. They think they're better than us. Ei, mulle riitä. Aika työ. Phantom lighti. Toi kikkeri. Keli kakkeli. Pieni pippeli kaikilla. Where are they, Cypher? No. Mulla on rahaa siihen. Ei oo enää. Ei oo B. Jes, tässä. Al. Drop. Vittu en päässyt sinne, mikä persä mä alkaa. Vittu, se smoke loppu just. Vasta mä oon ampumaan kaksi kertaa päähän, mikä paska brinni. Saatana! Vieressä on päällä tolle. Siinä on Marsa, sulla on Marsa. Mitä tää... Worthless. Nice. Aa, sen metsästä jotain tää B. Aa, siellä on joku. Se joru perseille siellä. No hän slappi meni. Aa, ne pälättää B:lle. Ne pälättää. Sillä olikin IQ. Aa, niin se teleportissa. Joo, se on trappi kans tää. Joo, se on trappi tää. One enemy remaining. Phoenix oli minis. Okei. Okay. Ai mä sit ties. Oh! Don't interrupt. Clutch. Voisi mennä ottaa alku aseen. Good job. An F, Cypher. Hope you caught all that on camera. Oh my god! Mitä vittu? Oliks tää joku teisti? Ei, se oli toi Cypher! Mä ajattelin, et se oli ruusu. Se oli ruusun miesääni. Joku on mennyt tänne mainiin kattoo. Ja mä voin stunnaa tänne. Sit ihan alussa. Ja sit toi kurkkaa sit. Get out of my way! B. Täällä on joku. Ai, mitä vittuu? Aha. Siellä oli kaksi. Okei. Ai vittu, mä osuin melkein. Pommi on tää. Spike down. Okay. Who's next? Joru lähti ulttaa. Joo, Joru tulee ottaa ja osaa ultinta. Okei. Okay. Mä voin tehdä sille mitään. Vai voiko se ottaa sen, kun se on näkymätä? Joo. Oh. Mitä vittuu? Ottaa käsi vaan se. Spike planted. Ei tiedä, oliks feikki. Ei oo feikki. Ei oo. Ai vittu, se feikki. Se oli feikki. Mietta, don't get stabbed. Bad way to go. Mulla on nolla tappu. Oho, mitä mä tein? Mulla ei oo rahaa. Olen köyhä perse.
Niin minäkin. Kringe. Mikä oli kringe? Mutta vähän utinitie ja aseen ja sit mä voin. Ai vittu, 4B. Just. Jaa, päähän osui. That's not ready. Joo, se on tosi vaarallista, kun lähtee ulttaa ja juokseen, niin kyllä kuulee aika pitkään, niin se varautuu. Mutta... You're dead. Last player standing. Ei haittaa, Kiti. Me ollaan meidän bottom kerrassa. Let me replace this Phoenix's air. Jos mulla olisi ollut oikea ase, niin mä olisin tappanut Jetin jäbrin. Joo. Mulla ei minun ollut. Pitää lopettaa. Haluatko laittaa vallin tonne B:lle, tuut vaikka A:lle tai laitan vallin A:lle, meet B:lle. Onko? Mites mä... Mä olisin tunnat tänne, jos tuu Stina kurkkaan. Stay out of my home. Sä just... No nyt sä olet jäämään tänne B:lle, koska siellä toisella puolella on kolmea. Ai vittu, heittää juoksen päähän vaan. Mitä vittu? Oh. Siellä on kunnon tota... Siis mä en edes kattera. Mihin te kaikki menitte? Meni se tuu hetkeä vielä ketään. No nyt tulee. Aha. Mistäköhän se tuli? Ah, se varmaan meni tuot niinku sun takaa. Just kun mä katsoin mappia, niin toi tuli tuolta. Se tiesi, että mä katsoin mappia. Blablabla. Mä fafiinaan tälle. Mikä perse. Sillä on joku mapin katsomis häkki. I need this. Mä oon sinne B:lle, kun mä tulin sinne kotiin. Come on, let's go! Mä oon täällä. On vai? On täälläkin. Oo. Mä menin tänne. Joru B:lle. Joru B:lle. Prepare for hellfire! Reina B:lle. Joru vieläkin B:lle. Miten tähää? Mä vihaan tätä aseet. Miks mä käytän tätä? Se on ihan sama, vaikka mä vittu osuun tohon päähän, niin se ei osu, jos mä ammun liian nopeesti. Mun pitää heittää. Last player standing. Aha. Vittu, en ehtinyt muka. Spike planted. Aha. Oh, nopeampi. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. Joo, sä voit laittaa tänne vallin tänne B:lle, sit mennä A:lle. Voi herrasta aikaa, et se näin. Mene vaan sinne A:lle. Jetti tulee, Jetti varmaan pussaa. Se vittu se jätti, mä kuulinko se dashas, mut minne vittu se dashas? Nää Spike on täällä. Jaa. Okay. Lol. Lol.
Ah, takaa. One enemy remaining. Who's next? Ne ulttas. Mä tunnaan tähän sit, kun se... Me mäkin, kuullaan se semmonen... Mäkin... Joo, se blablabla. Joo. Taas sä se. Mitä haju, missä tulee? Aa, oh, toi oli hyvä. Joo, vitu hyvä. Mä tuun sinne, kun täällä on epäturvallista. Päin tuo puolella. Kuka se tulee? 30 seconds left. Ah, okei. Okay. Miks sä kuulet? Quick, you're just going. They're all dead. Mä taas ehkä rosu. Aloitko se mitään vaan tuolla? We won't lose. Molemmat vaan alkoi. Molemmat vaan tuijottaa sit. Mä haluaisin nostaa mulle pyssyn. Eko? Tai minä? Tai minä? Okei. Minä voin nostaa. Kiitos. No, mä en ehkä nostaa. Ruusu, mä sanoisit, kun nostat sen sitten. Juu. Tää vähän niinku beilaa mut out tästä. Nyt. Jetti. Ai, ne tuli läpi. Smokeen läpi. Kaikki tuli, joo. Spike down. One enemy remaining. No sightil. Ah, midis. Hyvä. En mä tiedä, tarvitsis asettaa tästä. Otetta sigaarinassa aloit. Kattokaa, mä sain tämmösen pyssy. Oh, miten hieno pyssy sulla on. Wow. Millainen ase? Mikä toi ies on? Mikä sulla on? Onks toi Phantom? Pystyykö joku ostaa? Ota tää sit. Mä haluun Phantomi. Thanks. Ota, se on kaunis. Superkaunis. Mahtava, wow. I need to blow something up. My thanks. Hei. Jump's over! You're dead! Tulee tänne. Meillä on ainakin Phoenix ulti. Oi, mitä helvettiä? Aa, se oli tossa ylhäällä. Brimmi täällä. Aaaaah! Vitsi! Phoenix täällä. Menetin mun hienoa. Vittu mä pelästyin, eikö sä uskosti? Tää olla A. Varmaan jotenkin split hyökkäyksen. Mut eri paikkoja. Spike planted. Mulla on ulti. Mulla on ulti. Mulla on ulti. Let's go! One enemy remaining. Oho. Aika moi sitä. Ooh. Lolo lolo lolo. Trolo lolo lolo lolo. Kolosu vanto. No, no, mulla on oppi. Mikä se on? Wow, sekin on hieno. Miks täällä on vitusti skinejä? Come on, get me in the line. No varmaan vaan meidän skinejä. Ei ne oo. Tuosta ei saada vittu niinku assist, että tappo, kun tappaa Phoenixen ultist, että tappaa Phoenixen. Mä oon samaa mieltä. Tää on vittu turhaa, niinku tappaa toi Phoenixen. Niin se ulti. Niin. I will find you. Vittu toi Cypher tuli kuiskaa mun korvaa, että I will find you. Get out of my way! Sä oot kuullut ääni. Au! Open. The hunt begins. Mitä vitus mä en osu tuon mun flikillä? Tu mikä molemmat sprayat ihan vitu perseeseen. Joru teleport. Miss ne oli? Tuo on niinku niitten spawnis. Vit!
mikä perse meni kyykkyy? Me ei tarvii sun. One enemy remaining. Oikee. Okay. Voit mennä kertoo. Oko. Okay. Selvät. Mitä toi tarkoittaa? Ai vittu. Ah, se oli fake, se hei. Ah, eli sit se niinku pieräsee tollasen tohon. Joo, se pieräsee tollasen, jos se tota... Se ei tiukkaan siihen. Okay. Mä en päässyt käyttää tätä, koska kukaan ei tullut tosta reiästä ulos. Joo. Ne perseet, ne ei halua. Oh, me johetaan, what? Toi Cypher on kunnon Cypher. Jep, se on isakroinen. Kiitos sanon perseeseen. Cypher. Tulee täältä. Au, se Marsa las mut. Sukkeli otti nyt ihan kokonaan tänkin haltuun. Prepare for hellfire. Via. Get out of here. One enemy remaining. Voi yksi HP. Tää on kolme. Ai, neljäskin on täällä! Se saa oppii, se on towerissa. Silloin oppii varmaan. Ei oo. Ei ottanut oppii. Tän oli damage siihen. Asoisin. Nice. Mä en oo kahteen rundiin edes nähnyt ketään. Last round in the half. Just ennen kuin mä ei tullut. Mulla on täällä traat, jos joku haluu jotain, niin sanoo. Vittu, en mä oo päässyt tekemään yhtään mitään. Haluan vielä tasata oppii. Joo, sä et oo vielä ampunut kerran. Mä en ymmärrä, miksi ne haastaa tää koko ajan. Niin on nyt kirmennä. Mä oon koko ajan tänne B:lle. Ei mulla enää tohon rahaa. Toastiin nostaa mulle. Ai nostiin. Mulla on vaan tuolla 28. Joke's over! You're dead! Ei täältä, ei kun se onkin siinä. Sain voi vittu. Pääsi ampumaan. Ottakaa mun jumalauta ampua. No nyt voit tulla ampua. Rota toi. Jeesus. Oletkin täällä. 70 jettiä. Joo, dropil. Vittu, ne saattaa rota toi takas. Jetti tulee sieltä, just sieltä varmaankin. Phoenix heitti maulin tähän. Who's next? Spike down A. Spike A. Ja Jetti on meidän spawnissa. Joo, Joruki on siellä jossain. Mitä perfettä, eihin painaa vielä. Vittu, mä yritän tulla sinne. Seiso paikallaan. Tai voi olla, mutta Joru voi olla, että Joru menee tänne toiselle. 30 seconds left. Alkaa on pommi. One enemy remaining. Jorlo pommi B. Ako, no. Nice. Hyvä kliima. Switching sides. Who said this wouldn't be fun? I'm having a blast. Oh, tässä on jollain Premier Collision Classic. Miksi toi laittoi tuon kameran tähän? Kunno se piippaa Toastina pyllyyn. Niin mä just sanoin, että se kattoo Neonin. Se laittaa maiteen. Väistö. Nyt on tulee breachi. Se ei enää halua sanoa, se ei sano enää. Se laittoi sen kameran pois. Breachin metalli persee kellon enää. Oh my god. Someone is B.
Camera taken out. Ah, meidän spawnis. Minis joru. One enemy remaining. Jetti. Oh, mihin vittu se meni? Team A. Reloading. Se vaan lentos näin yksin. No one left to send a message. Oh well. Mä en vaan ne erikois. Don't get shot. Ghosti. Joo, se on tästä battle passista. Se semmonen värikäs Maija Inka juttu. Se tykkää mustasta pyllystä. Tai tämmöisestä peruna. Help. Näin mä pääsen, kun mä oon vittu jumissa. My thanks. My thanks. My thanks. Guarding here. Tremor! Oho. Tää väri meni Reina tai sit jossain sinne. Onkin sinne niinku vasemmalla. Tossa on joku. Hyvä. Mistä vittu toi tuli? One enemy remaining. Concussing. Nice. You're not being shot at, you're doing something wrong. Pa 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 da. Pa pa da da da. Pa da pa da. Mä sanoin, että me mennään edelleen näillä aseilla, paitsi toi lohis. Toisaalta mitä se haluu. Meillä on maksimaalinen raha seuraavalle roundille. Mulla on vitusti assisteja, what the fuck? Mä ajattelin saa... Oho, nyt meni kyllä aivan vittuun toi, mut ei. Oh, mä... Lähettiin toi mun. Reloading. Okay. Vittuus oli flässi paskaa. Mä en kuulu yhtään mitä toi sanoo toi perse. Vittu! Ai vittu, se osui mulle. Se oli jossain mitsi. Ai. Se on siikeinen. Sulla lataa vaikka. Se ei mitään muuta tekemistä. Tai sä voit lähteä hakemaan sitä myöskin, niin kuin tää Cypher. No ei se kyllä hakee. Nyt se lähti kyllä ehkä hakee. Näytän niille saa. Ei oppi. Näytän niille lohiboe. Haluuks joku vandali? Meillä on vaan giggle. Kekki. Kekki keko. I'm feeling generous. Who needs a buy? Mulla viedä buy. Ei tarvi jostain. Ainoskin. Mä päätin tekee uudestaan tuon Steam-pussin. Mä juoksen tonne taas tuolla ja mä vaan heitän sen paskaan. Voi saatana. Mä laitan mun botin. Kattoo vähän tietä. Sotin! Näsin näköinen mun bandal. Soitin. Let's go! Täällä on paljon smokeja. Hei, se kyykkäs. Missä Reina oli? Tower. Vittu, miks? Mitä mä teen? One enemy remaining. Spawnis varmaan. No hyvä. Vittu! Suakkel. Näin varmin kurkkaan. Voi Cypher.
Ottika se muu, ei se ottanut. Ei se, ehkä se. Se varmaan nyt ehtii kyllä. Hatsu. Ainakin joku ase putos, että. Joo, no, ei silloin kun sä altit sanoo, niin silloin ei kuulunut mitään vielä. Se dashas silloin. Vitu huaira tappanut. Ira. Huaira. Huaira. Huai. Aika mennään nyt päälle, kun me hävittiin. Tietää nyt right there. Right there. Minulla on ulti. Minulla on. Let's have some fun. Mä lähdin juosten. Okay. Molemmat duellit sit tultiin tälle puolelle. Talk's over! You're dead! Ei täällä ollut ketään. Ei. Coming through! Oho. Oho, sorry. Ei se mitään. Se ampumut ilmasta. Kaikki Viper valli, Jetti Smoke. Neon valli. Tuli vaan mun nenä eteen. Mä ehtin tässä vittu mitään. Onks teillä jotakin hirveästi purkaudessa mämmi? Aika hyvä. Oi. Mä en tiedä miten se tiesi, sä oot sen. Varmaan se näkyy. Koska se oli tuolla. Vittu! Ai! Se oli kontti. Ois pitänyt tappaa toi. Mä en nähnyt vittu mitään sieltä dropilta, kun se tuli valli, smoke, toinen valli, ja sitten mä en tiedä tuliko se vai Viperin smoke pallokin. Ei nähnyt. Ei tullut Viperin smoke pallo, tuli vaan Viperin seinä. Ulti seinä. Ei kun seinä tuli. No sekin ulti. Tuli. Ulti seinä. Ulti. Seinä ja ulti. Sitten sanoi, että kaikki menti sinne alas. Yhdellä oli pommi. Ja oli ihan vittu vähän suojaa. Life is life. Flash out! Ai vittu, se vielä leikkaas mua. Ja jätillä on oppi. Vittu mua ammuta. Missä mä kenen on samat statsit? Oho, näköjään! What the heck? Mitä? Aika maista. Wins. Aa. 8-12-5. Nyt vaan kuollaan kaikki. Se on sama määrä rahaakin. Samasta. Joo, meidän täytyy koko ajan tehdä kaikki samaa. Joo. Sitten jos mä tapaan, niin sun täytyy tappaa. Jos sä tapaat, niin mun täytyy tappaa. Menee vähän vaikeaksi, jos mä tapaan. Mitä tää oli? 11, 4. Niin, no se tietysti. Kuoleminen on aina helpompaa. Rynnitääs tonne. Kuka pois? Mä toisin silleen tittidittidi käveli tolleen. Vitu nonchalant. Ja tilasin toppi varoka. Tää ihan jumistää. Nais. Ai vittu, siinä on Phoenix heti siinä vieressä. Let's go! Enemy spotted, B! Mä otin sen spikein ja meikö se kuulis? Mä otin mä uutta, että mä osuisin niin kaikki. Olikin liian kaukana. Olen lämpä. Reloading.
Ai mä luulin, että oho. Okei. Tulee jotenkin ajatukset ihan siinä, että toi... 30 seconds left. Ja myöskin tähti sit sitä kekoa, kun keko lähti tonne pussaan. Silleen, ellei se viho niinku hyppää silleen... Keko naama eteen. I have retrieved the spike. Sä tiesit, että se oli siellä. Sitä ei vaan kiinnostanut katsoa sitä. MB. My bad. Maybe. Maybe lots of laughs. Maybe lots of laughs. Minne mie? Mennäänkö Aallin dropin kautta vaikka tai jotain? Mennään vaan. Wee. Mä jään tänne persiinä. Aka. Breathe deep. Joke's over! You're dead! Laittaa bussaa Phoenixi. Ja tykkäätte paljon juosta tonne. Kato. Jet tuolla. Oho, mitä mä? Miksä vallaat, kun mä vittu menen hakee sitä? Spike down A. Mutta niillä on paljon oppeja. Mä vallasit just silleen, että mä en näe minne mun pitää ampua. Jetti oli tuolla A-mainissa. Voi vittu. Get out of my way! Last player standing. Vittu. Pommi ajatin sinne kohti. Jetti. Mitä? Fuck. My camera is destroyed. Se käytti puukaa siihen. Vois ottaa vaikka se opi. Oppi. Mitä? Ottiks se Jutken siitä? Ei, aika otti opi. Se on joka puolella niitä. Tostina, nyt sä tapoit. Voi. Mitä se yritti estää mua tappamasta. Voi, kenet minä nyt? Mä tapoin. Sä näet, jos sä painat täpii. Sitä on niin pitkä aika. Ja me ollaan menossa. Niillä on ihan vitusti rahaa. The hunt begins. Aha. Silti toastina vaan menee sinne. Täällä on toinen tyyppi. Slice on vallin toinen, me sitten näkee uskalla. Ei, täällä on kaksi. Vittu! Spike down A. I got spike. Lähetään rotatoimaan vaikka. Juokse. Mistä mä oikein nyt tuun? Vittu se jetti on. Spawnista. Tappuun sinne. Mä tosi huono paikka. Mä en tiedä, ehdiks me enää vaihtaa. Vittu! Ei taas! Älä jätä mua tänne yksinään! Ampu mut taas ilmasta. Ampu mut kaksi kertaa. Se osuu ihan hyvin. Mä olen köyhä perse. Ollaan kaikki vähän köyhiä. Okei, mitä? Mäkin sit säästä. Oho. Oh. Sitten säästö liekin. Älkää ostaa. Saatana. Kuka se oli? Ai.
Mä veittäsin sen shotin, mutta sit kukaan enää katsoo sitä. Se tää vituu jetti. Se vaan tai ampuu. Okay. Mä oon vetänyt. Sä juokset, niin se vaan kuulee sut. Siin on. Lata. Hyvä yritys. Tuttunut. Voi toi Neon on kuollut tuolla sen pikku kerään. Joo. Voi mikä raukka pieni. Mulla on nää indikaattorit, niin mä en näe noita ruumiita enää. They think they're so secure. Nyt. Meillä on taas samat statsit. Joo. Let's go! Let's go! Tää on vaan 4. What the heck? Kuinka on niillä ollut vaan 4? En mä tiedä. Kaksi kierrosta. Jos mä tapoin ton primmin. Kaksi kierrosta. Let's choke them! Voiko tää ehkä vähän passiivisemmin tää? Okay. Who's next? Kenen perseriöstä se repeytyy? Hyvä. Joo, se on täällä jossain. Joo, ruusit tulttasi johonkin. Joo, ruusit tulee mitään reaktioa. Tuli vaan rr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 
Enemy B. Laita malli alas. Ei haittaa, me ei tarvi pussaa sitä, se oppii. Varmaan me ei osu CSP. Se joutuu vittu omittaa tää. Ei sillä riitä aikaa enää kiertää. Kuuluu tää. Joo. Menemme nyt kurkkaan, nyt voit kurkkaa. Nice. Oh, mä tapasin palabilitin. Smells like victory and gunpowder. Vittu, toi oli aika vitunmoinen vääntö, vaikka me johdettiin 11-4. Mä hävittiin, eikö? Oltiin kanssa häviöly paljon jossain. Niin oltiin. Kun 4-0. No, aikamoista vääntö. Ai viiklet me ollaan. Joo, me oltiin 4-2 häviöly. Sitten me ruvettiin voittaa jotain vittu 9 putkea, 10 putkea.